Tervetuloa asumisen raatiin. Kouvolan asuntomessuilla sisustetaan rohkeasti, mutta mitä kaikkea se pitää sisällään, siitä keskustellaan nyt. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa Tiina Henttonen, sisustusarkkitehti, ja Mikko Toppala, sisustussuunnittelija. Kiitos. Kiitos. Olette molemmat asuntomessuilla ollut suunnittelemassa siellä asuntoja. Miten se rohkea sisustaminen näkyy nyt asuntomessuilla? No mä voin ainakin omien kohteitteni puolesta sanoa, että se näkyy hyvin vahvoissa väreissä ja rohkeissa niin kuin väri- ja materiaalivalinnoissa. Joo, mulla varmaan sama, vaikka mulla onkin tosi erilainen se minun kohde, että se on hyvin semmoinen vaalea sävytteinen, mutta sitten siellä on niin kuin terästetty niitä vaaleita sisustuksia niin tosi värikkäillä ja suurilla tauluilla, että ehkä niin kuin sitä kautta sitten. No jos mietitään ylipäätään sisustustrendejä, niin miten ne messutaloissa oikein näkyy? Kuinka paljon siellä ollaan seurattu viimeisimpiä trendejä? Kyllä siellä niin kun näkyy ainakin se tavallaan tuollaista luonnonläheisyyttä. Tuodaan paljon viherkasveja ja sitä luontoa, puuta ja niitä lämpöisiä sävyjä. Että mennään sieltä vähän niin kuin siitä semmoisesta harmaammasta niin sinne astetta lämpöisempään sävymaailmaan. Ja tässä nähdään samalla myöskin kuvia sieltä kohteista. Miten Mikko? No joo, just näin. Ehkä nyt tässä minunkin kohteessa on ihan tietoisesti välttänyt harmaan käyttöä, että sitä ei ole siellä ollenkaan. Ja näissä messukohteissa on aina kiva niin esittää ja näyttää ihmisille jotain muuta, mitä tavallaan nyt tehdään. Että tavallaan ei välttämättä mennä edes tämän päivän trendin mukaan, vaan vähän niin kuin joka katsotaan, että mitä sieltä voisi tulla. Ja kuinka paljon nämä trendit poikkeaa siitä totutusta, mitä Suomessa ehkä sisustetaan? Aika vaaleita. Varmaa. Joo, no toki siinä aina on niin kuin taustalla se, että kyllähän nämä messukoditkin on jonkun koti ja siellä on se perhe takana, kelle sitä tehdään. Että toki niin kuin heidänkin rohkeus on siinä se yksi askel, mutta kyllä siellä nähdään paljon erilaista ja mulla on vahvasti tuotu myös kierrätysteemaa ja sellaista, että sillä tuodaan semmoista vähän uudenlaistakin juttua sitten. No itse asiassa, otetaanko tästä esiin, tähän löytyy, eli tämä on craft designia. Joo. Ja eli sä tämän, kuvailit, että toisen roska on toisen aarre. Kyllä, joo. Nimenomaan just näin. Mulla on itse asiassa tuohon Pajaukion rivitalojen kohteiden ympärille kasattu semmoinen naisporukka, naisyrittäjiä. Kutsutaan sitä nimellä Pilke Partners. Ja sinne partnersseihin kuuluu sen lisäksi, että on niin kuin vihersisustajaa ja niin kuin Toivosen Sannaan viherpuolelta. Ja sitten on Jenni Emilia taiteilija, käyttää myös paljon kierrätysjuttuja, niin sitten mulla on kaksi tämmöistä dress designeria, ketkä tekee sitten ihan uusin ajatuksin, että tässä on nähtävillä niinkin yksinkertainen idea kuin männyn oksa tuolta lenkkipolun varrelta maalattu ekologisin maaleen ja sitten vanhalla kalastajan siimalta taiteltu siihen noita kurkia. Itse asiassa vanhasta Kouvolan Sanomista. ja siitä sit, messuilla sit on nähtävillä vielä isompana tämä, että on vain pieni otos siitä otettiin matkaan. Niin se on, siellä on kaikenlaista tällaista, vähän erilaistakin. Niin kuin puhuttiin tuossa jo, että tämän hetken sisustustrendeissä on se vihreys, kierrätys, niin mitä muita asioita löytyy? Millä lailla se kierrätys ja tavallaan ekologisuus tässä muodissa tulee esiin? Missä asioissa? No varmaan just näissä materiaalivalinnoissa. Ja sitten tietenkin se värimaailmoissa ja varmaan semmoisessa, että niitä ostopäätöksiä niin kuin harkitaan aika pitkään myös ja että tavallaan panostetaan siihen, että se tavallaan lähdetään pois sellaisesta niin kuin kertakäyttökulttuurista. Tavallaan panostetaan enemmän siihen sisustukseen. Mm. Tarkoittaako se sitä myöskin, että ollaan valmiita investoimaan enemmän? Laatuhan usein maksaa vai pitääkö tämä edes paikkansa? No joo, kyllä se toisaalta tarkoittaa sitäkin, mutta toisaalta se tarkoittaa myös sitä, että esimerkiksi tämä Sarjanne, joka on tehnyt tämän, niin Sarjanne käy hänen isovanhempiensa vanhalta niin kuin puutarhalta kaivamassa kaikenlaista, mistä hän sitten jatkojalostaa näitä uusia tuotteita. Että se on niin kuin sellainen, että tavallaan joo, että uusia hankintoja myös käytetään sitä vanhaa ja siitä tehdään uutta. Jos mietitään ylipäätään ihmisiä ja mitä halutaan sisustukselta. Sosiaalisessa mediassa me voidaan paljon seurata erilaisia muotivirtauksia. Miten se näkyy teidän työssä niin kuin vaatimuksina? No kyllähän se näkyy niin, että on ihmisillä paljon tavallaan laajempi. Se maailmahan on ihan rajaton, mitä sä jostain netistäkin löydät kuvia ja sitä. Ja sitten vaan pitää aina niin kuin miettiä, että miten ne toiveet yhdistetään siihen
kontekstiin, mikä on, että ei voi niin kuin ihan kaikkea yhdistää, mutta toki se maailma on nyt ihan auki. Miten sä koet? Joo, ihmiset on tosi tietoisia ja valveutuneita siitä, mitä on tarjolla ja mitä on mahdollista tehdä, mutta sitten ehkä niin kuin, miten sitä sovelletaan sitten niin kuin omissa kotiin, niin se ei ehkä ihan sillä lailla toteudu, että suomalaiset on niin kuin ihan äärimmäisen käytännönläheisiä sitten kuitenkin, että sitten tavallaan kuitenkin tulee se semmoinen pelko vähän, että ei ehkä ihan niin kuin tässä muodossa kuitenkaan itselle sitten, mikä on tavallaan sääli, koska sitten se aina kompromissi on vähän sellainen, vähän semmoinen tylsä juttu sitten kuitenkin. Ne tehdään kompromisseja. Kuinka paljon semmoinen yksilökeskeisyys ja persoonallisuus niin näkyy näissä toiveissa? Että halutaan, että siinä on joku tarina tai henkilökohtaisuutta? No, kyllä nyt mulla on itse asiassa, tämä Iron Nate on semmoinen messukohde, mistä tulee hyvin vahvasti tämä perheen oma persoonallisuus. Ja heidän, oikeastaan se heidän oma taide on ollut se kaiken lähtökohta siinä kaikessa määrin maailmassa ja mitä sinne tulee. Että se näkyy hyvin vahvasti. Jos otetaan kurkistus vähän tulevaan, tietysti varmaan tämä samoihin asioihin, mitä tässä on keskusteltu, asiat pohjautuu, mutta minkälaisia juttuja mahdollisesti tuolla trendipuolella on tulossa? Mihin suuntaan ollaan menossa? Nyt vaikuttaa siltä, että tosi lämpimät sävyt on tulossa niin kuin vahvasti ja vaikka suomalaiset siltikin on vielä tosi mustavalkoisia, että tämä on vaan se tavallaan, mitä meille halutaan syöttää ja mitä haluttaisiin, että me tehtäisiin, mutta se on tietenkin sitten toinen asia, tehdäänkö sitä niin kuin, sitten todellisuudessa. Ja kaikki tällaiset metallin sävyt, niin messinki, kupari, hyvin vahvasti kaikki puupaneloinnit, mistä tavallaan suomalaiset tykkää ihan tosi paljon. Kuinka paljon nämä, jos puhutaan näistä messukohteista, niin nämä sisustusmaailmat, niin onko nämä ihan kansainvälisiä trendejä vai onko nämä nimenomaan semmoisia, mitkä Suomessa on ihmisiä puhutellut? No kyllä mä näkisin, että miksei niin kuin, tuleehan ne sieltä maailmaltahan ne alkujaan kaikki tulee. Eli sieltähän se tavallaan lähtee. Sitten se tulee jossain aikajaksossa tänne meillekin ja sitten ne aina kiertää ympyrää. Joo, ja vähän eri tavallaan semmoisena variaationa tänne niin kuin meille, että ehkä vähän sillä vaatimattomampana variaationa ja semmoisena, mikä tavallaan käy niin kuin tähän Suomeen ja niin kuin tavallaan siihen miljööseen, että ei ole semmoinen niin kuin kopio jostain Kaliforniasta, Kouvola. Välttämättä. Voi olla. Niin minkälaista identiteettiä te olette rakentanut näissä teidän kohteissa? Vaikea kysymys, mutta... No joo, mulla on hyvin erilaisia kohteita siellä, että on tämä Iron Nate, missä on tämä perhe taustalla ja siellä on niin kuin hyvin vahvasti se heidän näköinen. Ja joku totesikin, että on ihan heidän näköistä. Se on musta ollut se tavoitekin siinä, että pysytään siinä. Ja sitten mulla on tästä Virkkulan kylä, mikä on senioriasumista, niin siellä pitää sitten taas ottaa niin kuin se näkökulma siihen, että on se ne turvalliset ja niin kuin ne speksit käytössä. Ja sitten taas Pajaukion rivareilla, niin siellä mulla on tämä naisyrittäjäporukka taustalla ja siellä tehdään sitten kaikkea vähän räväkämpää. Niin, no tässä Airon haaveissa niin se identiteetti varmaan on sellainen epäsuomalaisuus ja semmoinen pieni semmoinen niin kuin ehkä kansainvälisyys ja semmoinen hienosteleva ehkä vähän. Jos mietitään skandinaavista sisustustyyliä, niin onko se sitten taas semmoinen, mikä maailmalla puhuttaa ja leviää? Mikä sen tilanne on taas niin kuin toisinpäin? No joo, kyllä se niin kuin kiinnostaa semmoinen minimalistisuus maailmalla ja varsinkin skandinaavinen designi ehkä enemmän. Siinä mielessä kuin skandinaavinen tavallaan sisustus niin itsessään, että kiva nähdä noissa blogeissa ja somessa niin kuin, skandinaavista muotoilua, mitä on niin kuin, riputettu sinne tänne. Ja nythän se on mielenkiintoista, kun se on hyvin helposti nähtävillä. Kyllä. Eli juuri sitä pystytään seuraamaan, niin kuin, mitä mihinkin mennään. Hei, asuntomessulla nähtävissä siis rohkeaa sisustamista ja teidän Kyllä. myöskin taidon näytteitä. Kiitoksia vierailusta tosi paljon. Kiitos.